vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden pelin peluuseen. Mä tiedän, taas uusi peli, mutta tässä kuussa tulee niin paljon uusia pelejä, mitä mä haluan testata ja kokeilla ja kaikkea mahdollista, niin tämä on Lords of the Fallen. Mä oon tätä halunnut pelata, mä oon yrittänyt tätä hirveän monta kertaa nyt nauhoittaa, koska tää peli kaatuilee koko ajan, mä en ymmärrä siitä miksi. Eli tää peli on olevinaan, mä nyt tein valinnat jo yhdessä vaiheessa, että mä otan tää solasin, koska tää antaa mulle niinku mahdollisuuden suojella itteni ja hiilta itteni, joten mä veikkaan, että se on kiva tällä tavalla. Ja toinen mikä on vaihtoehto on tämmönen, että se vähän niinkun on assassinon tyylinen, että täällä on niinkun voi kriplata vihollisia vastaan. Ja sitten on totta kai tämä perus brawleri, eli niinku täys hyökkäystyyppi. Mä otan mieluummin tän solasin, koska tää magiikka auttaa mua siis hiilamaan ja suojamaan itseni, joten yes boy! Ja ei kuin mentiksi mä haluaisin ottaa tää Shadow Warrior tai Heavy Armorit. Mä oon hitaampi, mutta mulla on niinkun tosi hyvä hyökkäys ja vastaava. Sitten on totta kai tää assassino-tyyppi, tää Rogue, joka on kevyt armori ja sitten täällä on niinku kaksi duckeria ja sitten se on nopea. Sitten on tää kaikki all round hyvää niinkun kaikessa hyvää oleva tyyppi. Joten mä valitsin siis tämän ja mä toivon, että tää peli ei kaadu, jotta mä päästetään johonkin pelaamaan, koska se yleensä kaatuu sen jälkeen, kun mä painan tästä enter, joten katsotaan. Toivotan parasta, pidetään peukkuja. Tää peli ei vaan jaksa. Oh my god! Se toimii! Mun pää. Mun mikään ei vaan toimi, ei. Te ette usko, miten vaikeesti tää oli saatavissa toimintaan. Mutta mä olin onnellinen, mä viimekin pääsin tätä pelaamaan, niinku jos! Vihdoin mä pääsen. British now to remote lands of prayer. X-time! Mä näytin tosi iloiselle tossa. Tää on tosi nättiä. Fallen God. Creator and destroyer of worlds. Hear my wrath. Hear my vow. My vow of defiance. Toi vuoristo! Onks ne niinku joku sormet? Koska herregud! Keystone, Hand of God Mountains. A different time. A different war. The monastery's ahead. I wonder if it is still safe. Either way, our quest for Antanas nears a conclusion. I hope he's worth all the men we've lost on our way here. Well, mä oon tosi kaunis. Kalju tosi, mutta kaunis. Miehiä voi sanoa kauniiksi, please. Ei se ole mikään juttu, että hei, miehet ei voi olla kauniita. Let's get to work. Kuka sä oot? Quiet. Too quiet. Even for a monastery. Hold on.
Wow. Se on kaunis pieni valo. Paljon kuollutta. Totta kai! Ootko sä mun eka vastustaja niinku? Tällä tavalla, kun sä rupeet treenaamaan tähän peliin? Oh damn. Okei, okay. Se lähti siitä. Wow. Tää framerate on kyllä vähän kauhea. First world compass, focus! Focus your lens and camera on your breast middle mouse button now. Notice the two brackets that appear around enemy's HP and sound glue. Sound cue. Tip, this strategy is very often forgotten by unexperienced warriors. Mä voin painaa mun middle mouse button. Se ei toimi! Mun middle mouse button ei toimi! I can't do this! Se ei toimi! Ei mä pääsin näinkin pitkälle! Ottakaa hetki, mä tuun ihan kohta takaisin. Okei, me ollaan takaisin ja mä vaihdon nyt itse ohjaimeen, jotta tästä tulisi helpompaa. Sorry, oho, olin sikasas. Okei, okay, let's go! Play the Ruger Squad Challenge, let the basic approach. If you don't, just press B. Wow, ja nyt mä muutin vähän asetuksia, täällä saattaisi olla vähän... sulavampikin mulle. Haa, tolla tavalla. Okei, okay, nice. Okei. Okay. Yeah boy! Drive fast it! Hei! Hei! Okei. Okay. Evasion is also tilt the other side and holding A. Wahoo! Wow! Heavy strike works similar to fast ones. Hurry up! Okay, what? En osunu! Management, the orange bar at the bottom of the screen is your energy, okay? Keep tracking it while fighting. It regenerates more, but most action consuming. By the way, congrats on your victory. Press A to adventure, all three bars. En mä voittanut vielä. Näet sä, sillä on vielä helttiä. Mitä sä kusetat mua? Noniin siitä, noniin hyvä. Jes, mä saan sen hoidettua. Okei. Okay. Minun me päästiin tähän itse pelaamisen makuun, joka on oikeastaan ihan kiva. Castle might find the rescue of antennas. Okei, okay, here we go. Let's go. Täällä on kyllä tosi paljon kuolleita tyyppejä, mutta whatever. Okei. Okay. Mä ehkä joudun vähän vielä twiikkailemaan näitä asetuksia tästä, koska... Wow, okei, okay, sorry. Tuolla piti tulla. Sen takia, että tää on vieläkin vähän niinku semmonen, että... Tää vähän vielä niinku pyörii sillä tavalla, millä mä en halua, mutta mä sain tän viimeinkin toimimaan tän peli, joka on oikeesti hyvä. You're bleeding. You're still losing blood, Caslo. The Rogar got you good. I didn't let you out of prison to worry about me. Sorry, Gandalf. You're no use to me if you bleed to death. I will try to spare you the inconvenience of my death. Tosi kiva, että tässä on niinku sillä tavalla tämmösiä vaihtoehtoisia niinku dialogioptioita, joka on tosi kiva. How do we open the door? There must be some way to open this door. A switch perhaps, or a key. Okei, okay. Hyvä, että sä kerrot mulle semmosia asioita. Okei, okay, eli mun pitää löytää joku avainta vastaava. Ja mä veikkaan, että se on jossain näissä tyypeiltä. Okei, okay, mun pitää nyt heti muokata, sorry. Mun pitää heti muokata näitä asetuksia. Tää peli pyörii tosi epätasaisesti. Laitetaan noin. Näinikkäästi. Joo. Okei. Okay. Okei, okay. I'm done. Okei, okay. Katsotaan sitten. Josko tää edes vähän paremmin pyöri. Mutta tää ihan oikeesti oli tosi hankala saada toimimaan tää peli. Jotta... Tällä on ollut tosi paljon niinku näitä launch-ongelmia tällä pelillä. Miten mä... Voinko mä mennä tänne? Voin. Niin, tällä on hirveesti ollut niinku ongelmia niinku eri niinku... Wow! Entäs jos et? Ja kuten varmaan huomaatte, ne jotka ei ehkä tiedä, niin tää on todella paljon samanlainen kuin Dark Souls pelit ja Demon Souls pelit. Ja arvatkee mitä, mä en oo pelannut kumpaakaan, en ole edes testannut, joten... Tuota. Voinko mä rikkoa näitä? Voi! Rikko kaikki! Break everything! Buh! Ja tälläkin tosissaan loppuu stamina tällä ukolla. Ja niin, mä haluan nyt testata tän niinku sillä tavalla, että voiko tällainen noobi päästä tämän pelin läpi? Wow! Pusha!
Bujakashaa! Mitä siitä sanot? Tuleeko susta mitään? No, sun vaan body jää siihen. Okei, selvä homma. Alright, eli nyt me päästiin jopa ihan oikeasti pelaamisenkin makuun. Onneksi ei ollut sen pitempi toi intro kutskene toisin sanoen. Okei. Tuolla on vihollinen näköjään. Okei. Mä vaan valita, että pieks mulla on niinku, onks mulla ase tai ei. Älä kure, yritäkään! Koska sä oot. It is in me. And it is changing me. My skull. The bones are moving, growing. Anteeksi, it does not feel like poison in my veins. Liquid darkness. You have seen with others what happens next. I said goes first, then follows sanity. Brother William, brother Peter and I won't let the disease take us. Pitkä höpöttely tuokin. Choose death before it chooses us. Riko kaikki, mikä ei ole omaa. Tää paikka tuskin hirveästi tarvii edes näitä kirjahyllyjä, joten se on ihan sama. Mä rikon silti kaikki. Tuolla oli ovi, olipa sovella. Voinko mä tän rikkoa? Yes! Mä toivoisin, että enemmän pelit vaan niinku pystyisit rikkomaan asioita, koska se on oikeasti, se on vaan liian hauska siinä mielessä. Pystyn mä gravlaamaan. Mun piti väistää tolle hienosti löl. Okei, open! Hienosti potkasit sen auki. Empty bottle, potion. Yeah boy! Jaksaan nyt. Hyvä poika. Niistä ei tullut mitään. Tuleeko tässä mitään? Okei, tätä mä en voi aukasta, mutta ton voin. Upp! Hieno väistöliike. Okei, missä hemmetissä nyt on se saakeli avain? Mä kävin täällä äsken. Täällä, tännehän sitä piti mennä. Onko täällä vihollisia? Huija huija saa! Sä et yllättänyt minua. Wow, minne sä menit? Okei, sä oot siellä. Tule takaisin siihen. Push! Tää niinku... Vaikka mä en nyt en oo pelannut siis Dark Soulsia näitä, mutta tää vaikuttaa heti niin täsmälleen samalle kuin voi olla, mutta hei, edelleenkään niin kun, eipä siinä mitään väärää ole kopioida samoja ideoita, kunhan se tekee oikein ja hyvin. Mä en oo ikinä nähnyt siinä niin kun ongelmia. Hirveen moni ihminen voi olla just silleen, että ootpa sä tylsä, kun sä niin kun... sävit ja kopioit toisten pelin ideaa, mutta hei, ei se... Nykyään on niin vaikea keksiä enää mitään uusia ideoita pelistä tai pelimaailmassa ylipäätään, koska kaikki on melkein testattu. Niin se on ihan hyvä, että niinku voidaan niinku ottaa genrejä ja tehdä se eri tavalla tai vähän samalla. Mikä sä oot? You might want to repair the location of this magical portal and other ones too. It opens up once you defeat a formidable enemy. One enemy, one portal. Deep there is always a reward on the other side, but it's not always free. Okei, mä yritän muistaa ton. Pitääks mun nyt ylös vai alas? Wow. No. Yeah, oh no. Kompotit. Yeah, no. Ai, saakli. Come on, you bitch. Tunnu missä? Hujaa! Ääni mulla ei oo stamina, oh shit, ai. Okei, mä pahoittelen, mä en oo hyvä näissä peleissä, koska kuten mä sanoin, mä en oo aikaisemmin niitä pelannut, joten... Ai. Come on! Oh no, mistä mä käytän potionin? En tosta! Anteeks, okei. No. Yeah! Die, you bitch! Mitä heittoa tuokin teki? Toi teki tommosen niinku tulisen niinku tyypin minusta. Ja toi jäi kyllä aika fabulousti tuohon. Pyydän saa sitä portaita. Kuka täällä muriis? Muriis tässä saakli. Okei, mistä me siis mä käytän itemi? Mä oikein tiedän vielä. Ei nuista, ei tosta. Ei tosta. Näistä iski. Tosta vaihto noin. Tosta teki ton. Hän ei oikeesti tiedä. Tosta väisti.
Mun pitää pohjassa painaa sitä nappia, ne tottakai. Sori, tää ekat jaksot menee aina tähän saakelin harjoittelemiseen, joten pahoittelen siitä lämpimästi, mutta taas toisaalta niin. Okei, noin shardit on todennäköisesti semmosia, joille mä voin upgradeata itteni, ainakin jotenkin siltä tuntuu. Joten mennä siis tosissaankin piti mennä alaspäin, joka on oikein niin jippadava. Okei, siellä on tos vihollinen. Push! Push! Ja boss! Yeah! Tosi kivan tutus tää tappelu. Oh no! Tää tappelu tuntuu niinku just tosi sopivan niinku raskaalle ja tiukalle. Jei, mä löysin sen! Voinko mä mennä tänne? Mä haluan mennä tänne. Ai, en mä voi. Okei. Okay. Kaikki kiva aina kielletään. Kaikki kiva kieltää hyvissä peleissä. Northerwing. Joo, mä tiedän missä mä oon jo. Sun ei tarvitse kertoa mulle. Okei, okay, mennään takaisin Kaslon luokse. Jotta saa päästään etenemään. Viimeinkin tässä pelissä. Tää on aika klastrofobiset nää käytävät ja vastaavat. Että jos koko peli on tämmöistä, että nämä taistelut on niinku näin ahtaissa tiloissa, niin tulee aika jännät paikat kyllä mulle. Ja mä voin veikata, että mä kuolen ja monesti. I found a key. What are you waiting for? Open the door. Älä kiirehitä. I could use some help. Here. Yeah, this might be useful. What? Tuolla jotain. Siellä taas tommonen puhuva scrolli. These things keep coming. We fight back, but there are too many of them. Okei, okay, whatever. Silleen en halunnut kuullakaan tuota. Joten mentiin vaan suoraan ja katsotaan. Tää kirkko näyttää tosi mukavalle mestalle. Yleensä tämmöisessä peleissä, kun mennään kirkkoon, niin se ei ole ikinä hyvä asia. Se on aina niinku huono asia. Se ei ole ikinä, jos menet johonkin kirkkoon tai monasteriin, niin se on aina niinku täynnä vaan sattuneita, murtuneita sydämiä ja kaikkea. Miksi mulla on nyt yhtäkkiä mulla on kypärä? Mä ajattelinko toi Kaslo mulle kypärä? Se taisi muuten antaa mulle kypärä. Okei, damn! No mutta hyvää päivää sinä, kuka lie oletkaan. Vitsi, mä rakastan näitä haarniskasettejä, näitten miltä nää näyttää ja miltä nää niinku... näyttää tosi hyvältä, tosi hyvältä! I love it, I love it. Wow! Ai ai. Nope. You will not. Okei, okay, mä en osu edes. Sorry! Oh no. Multa loppuu stamina. No. Okei. Intensiivistä shittia. Au! Mitä tästä oikeesti tulee tästä mun pelaamisesta? Ei niin mä mitään. Mä oon nytten niinku melkein kuollut. Okei. Eli mun pitää todellakin väistää näitä iskuja eikä ottaa niitä ihteeni. Voi herra jestas. Okei. Hop. Älä yritäkään. Okei. Huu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 u
Oi, oi! Joo, mulla ei ollut stamina, en mä jaksanut väistäkään, joten tästä tulee tosi kiva. Oh no. Oh yeah! Oh no. Oh no. Oh no. Apa! Miten kun mä painan koko ajan, että... Painan koko ajan tota... Ja nyt! Pujakasa! En osu. Ja mä painan koko ajan niinku NSA-nappia, että mä niinku hyökkäisin sillä. Okei. No no! Väärä suunta! Mun ei pitänyt tuonne suuntaan väistää. Mutta okei. Here we go. Here we go. Ja sanokaa mä, että mä en oo hyvä näissä peleissä. Okei, hyvä. Toi oli oikein hyvä. Mä sain siihen pari osua. Wow! Tässä on kiva delay. Osu siihen! Oh no! No. Oh no! Ai. Sä teet ilkeitä damakeja. No. Ah!
Oh, what the fuck? Se reetit sun oman haariskas! Lol, okei. Okay. LOL! No no! Pujaka saa apuun! Suoraan sun perseeseen! No no! Okei, okay, nice. No. No. Varmasti ne, jotka nyt pelaa tätä Dark Soulsia. Ja oikeesti niin, te katsotte varmaan ihan kauhulla tätä, että vitkä tätä pelaa tätä tämmönen noobi. Mä vaan halusin kokeilla tätä. Oi jumalauta toi iski. Ai. No. Huop! Ai. Ei taas siitä! Väärä suunta taas! Mun piti väistä sivulle, mutta mä en väistänyt! Ei kamala! Hui jop jo! Okei. Come on! Tai saakeli kusetusta, kun sä isket niinku... Sun iskut osuu niinku... Vittu... Mä annan toiselle puolellekin asti. Oh no. Pujaa! No siitä. Okei, nyt sä sentään repääsit sun niinku jutun pois. Okei. Come on me, you bro! Come on me, bro! Mä pystyn siihen mihin säkin. Paitsi ennen kuin tuon. Oh no, ei pitänyt väistää! No! Purrona! Mun ensimmäinen kuolema! Hyvät naiset ja herrat! Oh my god! Tästä tulee tuskien taival. Tästä mun pelaamisesta. Okei, kokeillaan sitä uudestaan. Missä sä oot? Hello! Tavataan taas, joten here we go! Purja! Au! Sun hitboxi oli kyllä ihan kusetusta. Sanon sen verran. No, ei pitänyt tuota. Eikä tuota! Come on! Tuo oli perhana kusetusta! Hai! No, väistä! Okei, No. Joo. Okei, mun pitäis käyttää mun shieldia enemmän, koska mulle on semmoista annettu. Okei. Oh no. Au. You son of a bitch! Äijä. Okei, nyt se latailee tuolla vähän aikaa sen charge-systeemiä ja anna tulla poika, mä kestän. Juus. Mä sain niinku mun menetettyä expaa takaisin. Aiku kiva. Hajaa, pusha! Oh no. Tästä tulee oikeesti. Vaikka mä niinku sanoin, että tää niinku... Mä en oo hyvä näissä pelissä. Mä silti tykkään pelata näitä. No. Don't you even try! Oh no. Älä yritä. No. Niinku... Oikeesti, mä oon niinku... Mä en yleensä niinku tykkää pelata sillä tavalla hankalia pelejä. Koska mä tiedän, että mä turhaudun niin sen nopeesti. Hoja! Oh no! Tuo oli virhe. Over ecstasy mun welcomin. Puja! No. Mulla on stamina lopussa, aivan lopussa. Mitä? Hei, et sä aikaisemmin oot tehnyt tollasta. Tai sä teit, mut se ei osunut muihin ja mä syytän ihan turhan tätä peliä siitä. Tämä en osaa pelata. Jaa, poja! No.
Ja persy! Kuole! Yes, nice! Okei, okay, okei. Okay. Nyt sä latailet taas siellä vähän aikaa, mä en tuu lähellekään sua, koska mä veikkaisin, että joku one hit killin. Siinä vaiheessa mä tuun meidänkin tulla sun lähelle. Okei, okay, okei, okay, come on. Mä tykkään tästä valoefektistä, mutta se on vähän sinällään häiritsevä. Ujoo, jo! Ojaa, yes! Oh no. Oh no, oh wow. Se ei tykän. Se ei tuntunut hyvältä. Jaa, puja! Hyvä! Se oli nice! Okei. Okay. Okei. Okay. Pysy vielä. Ja nyt. Oh, nice! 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 Oh no, not nice. Ai ai, ai ai. Tuo oli virhe. Älä suutu! Mä en tehnyt sulle mitään. Mä oon vaan sun hyvä friendi. Hoja! Ujo! Please! Joo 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 joo. Hyvä. Mä en nyt oikeesti ota mitään riskiä, että mä kuolisin vielä kerran, koska fuck this shit. Yeah! Nyt sulle kilpeä, millä sä nyt suojaat, saakeli. Alright. Et sä et. Au. Ei oo enää kaukana. Mä pystyn tähän. Uskokaa minuun! Believe in me! Oh no! Please! Come on, you're gonna die, bitch! Come on, die! What the fuck? Oh no. Minä kuolen. Mä niin kuolen. No, no, you're gonna die, bitch! Viimeisillä voimilla niinku... Oh my god! Oh, what? What the fuck happened? Wow! Mun kädet sitten tulee hetkellisesti. Tuliks musta human torch? What was that? One of those lords Kazla keeps talking about. Okei, mun pitää löytää Kazla. Mikä tää on? Experience you earned for defeating enemies remains in you until you discharge the sword or die. The more you carry, the higher rewards drop from fallen foes. Still, if you don't want to lose your rewards, you currently have. It probably loses the story and experience as chairs as okay. Okay. Wait, what? Oh, cool. Okei, hetkinen. Mitäs mulla on? Härki level 10, prayer. Mulla on nyt toi prayer. Koska mulla on tää solase. Eli mä pystyisin täältä... Force to inflict fear upon enemies. Toi kuulostaa aika hyvälle. Eli mitä mun piti painaa? Bank XP. APSP. Mitä ihmettä? Paljon mulla on XP:tä? Mä en tiedä. Ei voiks mä nyt lisätä tähän... No? I don't know. Jäi! Mulla on... Mä en tiedä, onko hiffaa. Korrektis periaat 69. Okei. Okay. No nyt mä bankkä sinne. Selvä. Okei, okay, cool. Nyt mulla on checkpointti. Joten jätetään tää eka jakso tähän. Tän pelin kanssa mulla menee hermot. Mä niin näen tän tulevaisuudesta, mun kanssa, mun hermot ei kestä tällaisia pelejä. Mä vaan en niinku, siis mä tykkään tästä pelistä, tää tuntuu tosi hyvälle pelata, tää on tosi nätin näköinen, niinku kattokaa ne miten upeen näköistä tää on. Vaikka mä joudun niinku pudottamaan mun asetuksia, koska tää peli pyörii vähän miten sattuu. Mut silti niinku on tää nätti peli ja tää on niinku, mä haluan oppia pelaamaan tämmösiä pelejä. Mulla oli aina semmonen Dark Souls ja Demon's Soulsin kanssa semmonen niinku, ylitsepääsemätön niinku tunne, että mä en uskalla pelata niitä, koska niinku se periaatteessa todistaa mulle, että mä en oo hyvä peleissä, vaikka mä tiedän sen, että mä en oo oikeastaan hyvä missään pelissä, mutta nyt mä päätin, että mä kokeilen tätä, koska tää on uusi, tää on mahtava, vaikuttaa tosi kivalle, joten
paljon rakea tiedossa. Mutta joo, lopetetaan tää yksi tää, joten kiitoksia taas kun olitte mukana ja toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, painaksi tykkänappi tuolla alhaalla, arvostaa todella se teette. Muistakaa käy videota kaverit otteskelevaa, muistakaa myös tilata mun kanavan, että tiedätte milloin minulla tulee uusia videoita. Nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!